wishing for. Maybe you should wish it more. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontelaks ja tervetuloa uuden videon pari. Tän videon aiheena on, että good morning. Joo. Hyvää huomenta teille vain. Joo, se olisi taas maanantai jälleen. Ajatellaan maanantai. Huhhuh. Vielä 2 päivää. Marraskuuta vielä. Että joo.
Joo. Ajatella, nyt on jo maanantai. ...29. päivä. Eli huomenna päättyykin sitten marraskuu. Huomenna sitten on viimeinen marraskuun päivä. Et. Joo. Yhteisvaihtoisen DualShock 4 on katkaistu lataa. Joo. Hyvää huomenta teille kaikille, se on moro. Ja kun katselen, niin tunnista enää sitä en.